kättä pöytään ja hyvää ystävänpäivää kaikille. Tänään ajattelin tehdä tällaisen nakkiborskeiton. Eli siihen borskeittohan tulee tietysti punajuurta paljonkin ja ne raastetaan punajuuret. Myöskin porkkana tulee jonkun verran, sitä raastetaan sinne. Ja omena raastetaan. Sitten kaalia tulee. Se silputan jonkinnäköisen pienen mallin. Ja sitten niitä nakkeja. Valkosipulia, smetanaa ja persilia. Että joo, tästä ei auta sit mikään muu kuin ruveta raastamaan noita punajuuria ja muuta juureksia ja katsotaan sitten eteenpäin. Aloitan ruskistamalla nakit. Suolaa siihen ei tarvita nakkeihin. Laitetaan sinne pelkkää pippuria. No niin, saavat sitten olla. No niin, nyt on raastettu pää punaisena täällä. Eiköhän ruveta sitten pikkuhiljaa täyttämään tätä kattilaa. Eli siinä on kilo punajuuri raastetta. Siinä on porkkana raaste. Omenaraaste. Silputtu sipuli. Ja valkosipuli. Noin. Suolat pitää laittaa sinne, ettei unohdu. Joo. Laitan nyt tässä vaiheessa litran vettä sinne. Joo, tämä voi nyt sitten laittaa tulille vielä. Mä silppuan kaali sinne joukkoon, mutta se saa aloittaa siinä kyllä. Siitäpä jatkuu hommelit. Mä laitan sinne pari kasvisliemi kuutio ja sitten nämä nakit. Nakit voidaan tietysti laittaa sinne mukaan. Sitten kaalia sen verran kun mahtuu. Se kyllä menee tietysti keittäis kasaan, mutta eli sitä voidaan vielä hiukan lisätä siihen, mutta siinä pääpiirteissä. Sitten mä laitan sinne tässä vaiheessa jo ihan surutta vettäkin lisää. 0,5 litraa siitä vielä vettä lisää ja siitäpä se sitten saa lähteä.
Joo. Vähän kaalia vielä mukaan, niin siitä aletaan olemaan aika hyvissä malleissa. Joo, nämä kaalit nyt sitten lisään ihan piripintaa. Sillä tavalla. Siinä se nyt saa muhia sitten. Välillä sekoitellen tietenkin sitten, kun se lähtee tuosta alkuun. Sillä tavalla. No, tältä näyttää porskeitto tässä vaiheessa. Kyllä se on melkoisen kypsä tavara alkaa olemaan, että saa nyt muhia tuossa vielä varttiverran ja tässä vaiheessa sitten lisätään nämä persilja. Noin. Se on siinä ja saa jäädä vielä muhimaan varttiksi. Joo, tällainen annos syntyi nakkiporskeitosta. Elikkä ei siinä muuta kuin pienet koemaistiaiset. On muuten hyvä. Tätä kannattaa ehdottomasti tehdä, suosittelen. Aivan loistava se puska. Kyllä, kyllä. Tai muuta kuin mukavaa, kun katselit. Ja oikein hyvät viikonloput kaikille.